Satu prinssistä ja prinsessasta. Prinsessa syntyy. Hyvää päivää taas, hyvät naiset ja herrat ja lapset, ja tervetuloa seuraamaan Satumaailman tapahtumia. Viime jaksossa Pohjoisen valtakunta sekä rosvopäällikkö Gaston aiheuttivat huolta kuninkaalle ja yliluutnantti Lombardinille. Mutta nyt tulivat tähän väliin toisenlaiset asiat. Käykäämme asiaan. Uusi parempi aika alkoi. Majesteetilliset häät pidettiin ja koko monikymmenmiljoonainen kansa osallistui juhlaan kuka mitenkin. Ja nyt Estela-neidistä tuli Estela-rouva ja hänet kruunattiin myös kuningattareksi. Pohjoisen valtakunnasta minulla ei nyt ole paljon kerrottavaa sinänsä, mutta se on sanottava, että siellä oltiin kateellisia korkeiden harjanteiden valtakunnalle, jossa ihmisillä oli taas ilo elää, kun Gastonin rosvojoukko oli lyöty. Kuten aikaisemmin kerroin, pohjoisen puolella oli vaarallisesti unohdettu ikiaikainen opetus valosta, ja sen vuoksi ihmiset siellä eivät pitäneet virheenään kiukkuaan sen enempää kuin kateuttaankaan. Itse rosvopäällikkö Gastonista minulla on kyllä yksi asia kerrottavanani. Kun hänet oli lyöty, oli Gaston itse muutamia lähimpien miestensä kanssa paennut pohjoiseen. Sieltä Gaston löysi ihmisiä, ei yhtä pahoja kuin hän itse, mutta kuitenkin tarpeeksi alhaisia, jotta he saattoivat ottaa hänet vastaan. Siellä ollessaan Gastonin oli onnistunut yllyttää ihmisiä pahuuteen, ja tässä hän oli onnistunutkin niin hyvin, että hän oli saanut jonkinlaisen viran pohjoisen kuningashuoneelta. Näistä asioista ei korkeiden harjanteiden valtakunnassa paljoa kuitenkaan tiedetty. Jotakin aavisteltiin pienten kulkupuheiden perusteella. Mutta asiat olivat tällä hetkellä kuitenkin hyvin, koska herra yliluutnantti Lombardini hän oli käskenyt rakunoita vahtimaan Gastonin liikkeitä, että mitään yllätyksiä ei sen vuoksi ollut odotettavissa. Uusi majesteettipariskunta saattoi nyt pitää miellyttävän ja kauan odotetun lomansa. Kuheruskuukauden, niin kuin sanonta kuuluu. Nyt he saivat vihdoinkin keskittyä iloitsemaan toinen toisistaan ilman velvollisuuksia ja työtä. Rouva Flavia Vehmainen, hallintopalatsin palvelijatar, joka itse asiassa oli muuten hovin emäntä, valmisteli puuhakkaasti uutta elämänjärjestystä. Nythän palatsissa asui kuningatar ja jossakin vaiheessa syntyisi lapsikin. Tietenkin niin, koska sillä tavallahan asiat ovat. Rakuuna Birger Möller. Hoviin tuotiin nyt muutamia uusia huonekaluja ja muuta tarpeistoa. Siihen aikaan kuljettiin hevosen tai jakkihärän vetämillä vaunuilla ja niin oli tietenkin nytkin asian laita. Palatsin ratsuväkeen kuuluva rakuuna Birger Möller ajoi hevosvaunuja. Hän oli niitä antautuneita Gastonin aikaisempia roistoja, jotka olivat tehneet täyskäännöksen elämässään ja palvelivat nyt majesteettia. Sotaväen vankkureita käytettiin tietenkin kaikenlaisiin palatsin kuljetustehtäviin, koska niitä ei nyt tarvittu taisteluihin. Mies itse, rakuuna Möller, oli välissä 40 ikävuottaan, hymyilevä ja hyvin onnellinen mies nykyään. Hän vaihtoi aina muutaman sanasen rouva Vehmaisen kanssa näissä kuljetusasioissa kulkiessaan ja niin tapahtui nytkin. Minähän itse olin tuossa vaiheessa yhä hovin palveluksessa ja satuin avoimesta ikkunasta kuulemaan, kuinka rakuuna Möller leikillisesti uteli rouva Vehmaiselta, että oliko majesteettiparilta kerrottavissa vauva-uutisia. Ihmiset kaikkialla kaupungissa kyselivät häneltä niitä, koska kun hän siellä kiersi tavaroita kuljettamassa. Rouva Vehmainen torui leikillisesti naurahtaen rakuunaa hänen uteliaisuudestaan ja muistutti, että kyllä alamaiset saavat lehdestä lukea sitten, kun sellaisia uutisia on kerrottavana. No, sitten rakuuna Möller nosti vankkureista esille rouvalle annettavaksi uuden päällystakin. Sen oli hänelle lähettänyt räätäli Uolevi Vehmainen, rouvan aviomies. Sivumennen sanottuna
tämä minunkin sakettini on räätälimestari Vehmaisen valmistama. Tämä on nykyään vähän iso minulle, mutta silloin vuonna 1820, kun tämän sain, se oli minulle tarkasti sopiva. Minä nähkääpä olin tuolloin harteikas mies, skrode kundi, kuten sanonta kuului, mutta nyt vanhemmiten olen vähän ohentunut sieltä ja täältä. No, palataanpa asiaan. Lapsia kerääntyi vankkureiden luokse uteliaina, kuten aina, ja ilo oli suuri, kun Birger sedällä oli heillekin tuliaisia. Tällä tavalla lapset kutsuivat Raguna Mölleriä Birger sedäksi. Herra Vehmaisen räätäliliikkeen vieressä olevan leipomon omistaja oli lähettänyt palatsin lapsille hunajalla makeutettuja pikkuleipiä. Siihen aikaan ei ollut olemassa karamelleja eikä juuri muitakaan makeisia, jollaisia te näette kaupoissa. Nämä pienet hunajaleivonnaiset olivat herkullisia, mutta myös hyvin terveellisiä, eikä niitä koskaan syöty liikaa. Se oli siltäkin osin semmoista hyvää aikaa. No, minä katselin huvittuneena ikkunasta ja ihastelin tätä tilanteen harmitonta hauskuutta semminkin, kun Raguna oli entinen roisto. Mutta nyt hänessä ei ollut jäljellä enää rahtuakaan siitä saastaisesta roistosta, jollainen hän oli ollut Gastonin palveluksessa. Vauva-uutisia. Viikot ja kuukaudet sujuivat miellyttävästi ja sitten koitti sekin päivä, jolloin saatiin julkaista suuri uutinen. Herran vuonna 1852 kesäkuun 11. päivänä palatsissa oli syntynyt kauan odotettu vauva prinsessa. Raguna Möller toi majesteeteille päivittäin onnentoivotuksia ja iloisia terveisiä kaupungilta ajotehtävistä palatessaan. Tämä oli suuri ilo ja ennusti tai pohjusti hyvää tulevaisuutta. Ja hovin emäntä, rouva Vehmainen, lapsille rakas Flavia täti, uhkui intoa puuhatessaan hänen majesteettinsa kuninkaallisen äidin ja pienen prinsessavauvan hyvinvoinnista huolehtiessaan. Uuden lapsen tulo maailmaan on suuremmoinen ja ihmeellinen asia. Ja sellainen teistäkin jokainen on ollut. Älkääkä koskaan unohtako tätä tosiasiaa. Vanha kuningas oli nykyisin vapaa mies ja levättyään ensin kunnolla ja aivan erikoisesti rouva Flavia Vehmaisen ystävällisestä huolenpidosta nauttineena hän ryhtyi kulkemaan kaupungilla. Ei rouva Vehmainen nyt olisi enää ehtinytkään hoitaa vanhaa kuningasta, kun lapsi oli syntynyt. Hän ratsasti palatsista kaupungille pysähdellen siellä täällä vaihtamassa kuulumisia kaupunkilaisten kanssa. Siinä puuhassa hän viihtyi ja ihmiset tervehtivät häntä mielellä ja vilkuttivat kaukaakin, jos eivät olleet puheetäisyydellä. Yksi hänen mieluisimmista pysähdyspaikoistaan oli rouva Vehmaisen aviomiehen vaatturimestari Uolevi Vehmaisen liikkeen luona. Siellä hän laskeutui satulasta ja kävi rupattelemassa tuon taitavan räätälin, tai kuten sanottiin, skredulin kanssa. Hän oli valmistanut vanhan kuninkaankin vaatteista suurimman osan, ja tämä minunkin nykyään jo hiukan kauhtuneen sakettini. He myös piipahtelivat tuostakin viereisessä leipomossa, jonka omistaja piti hauskana tapanaan lähettää makupaloja palatsin lapsille. Tästä he jo puhuinkin. Nyt vanha kuningas, leipuri ja vaatturimestari Vehmainen söivät makoisaa piirakkaa ja joivat rouva Vehmaisen valmistamaa kirsikkamehua. Kohta kuului kavioiden kopse ja sieltä saapuikin Raguna Möller ajakseen leipomon ohitse tavaran kuljetuksissa. Vanha kuningas huikkasi Ragunalle kutsun tulla haukkaamaan herkullista piirakkaa. Tämä ehtikin pysäyttää vaunut, hypähtää ajopenkiltä alas ja liittyä miesten seuraan. Tuohon aikaan ihmisillä ei ollut sellaista kiirettä kuin nykyään ja sen vuoksi pieni tauko tuli kysymykseen kesken työtehtävänkin. Miehet kertoilivat hauskoja sutkauksia toisilleen ja naureksivat iloisesti. Kadulta kuului tavanomaista levollista kavioiden kopsetta normaaliliikenteen äänenä. Mutta kohta miesten huomio kiinnittyi hiukan muita nopeampi tahtiseen kopinaan. Kop, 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 kop. Joku ratsasti muita suuremmalla nopeudella. Seurue käänsi päänsä nähdäkseen, kenellä semmoinen kiire nyt näytti olevan.
Ratsastaja oli tuimakasvoinen mies. Hän katseli ympärilleen etsiskellen jotakin. Kuka ties mitä. Yhtäkkiä Raguna Möller hätkähti. Vanha kuningas huomasi tämän, nosti kulmakarvojaan kuin kysyäkseen mitä hän näki. Odottamatta kuitenkaan vastausta, hänkin suuntasi katseensa sinne, minne Raguna Möller katsoi. Ja hän huomasi, kuinka tämä tuntematon ratsastaja katsoi Raguna Mölleriä siristäen silmiään ja mutristaen suutaan pahaenteisen oloisesti. Seurueen hilpeä tunnelma haihtui tiehensä, kun Raguna Möller lausui: minä tunnen tuon miehen, tai siis tunsin hänet. Vanha kuningas, leipuri ja vaatturimestari Skreduli heti ymmärsivät, että tuo vieras ratsumies ei ollut Raguna Möllerille hauska nähdä. Ei. Hän oli niitä rosvoja, jotka olivat paenneet jonnekin piiloon. Sen jokainen käsitti nyt saman tien. Minä ilmoitan tästä ratsuväen komentajalle, kun pääsen palatsiin, sanoi Raguna Möller, ja vanha kuningas nyökkäsi hyväksyvästi. Ristiäiset. Hyvä nimi lapselle on tärkeä sen vuoksi, että nimillä on kautta aikojen ollut jokin tarkoitus, jolla toivotaan lapselle hyvää tulevaisuutta. Nyt nimeä ei kuitenkaan prinsessavauvalle helpolla keksitty, ja niinpä järjestettiin nimen keksimiskilpailu. Kaikkialta valtakunnasta lähetettiin mitä rakastettavimpia ja sopivimpia tyttöjen nimiä prinsessalle annettavaksi, mutta näitä mahdollisuuksia kertyi lähes 30, ja se on aivan liikaa nimiä yhdelle lapselle annettavaksi. Vanhaa kuningasta pisti huvittamaan tämä alamaisten innostus nimen keksimiseksi prinsessalle, mutta kuningas Baldomerolle ja kuningatar Estelalle asia oli hankala. Heidänhän se nimi piti keksiä. Niinpä hänen majesteettinsa kuningas Baldomero kävi puolisonsa kanssa keskustelemassa vanhan kuninkaan kanssa nimikysymyksestä. Vanha kuningas hymyili ja tuntui vähän huvittuneeltakin. Hän naurahteli luoden vaikutelman siitä, että hän tietäisi jotakin, mitä muut eivät tienneet. Vanha kuningas oli hetken hiljaa ja kysyi, tiesivätkö lapsen vanhemmat, mikä hallitusjakso osuisi prinsessan kohdalle sitten, kun tästä aikanaan tulisi kuningatar. Kuningatar Estela sanoi, että hänen oma velvollisuutensa oli edustaa viisautta, mutta hän ei ollut varma, mikä olisi heidän tyttärensä vastuulla. Kuningas Baldomero puolestaan sanoi, että hänen vastuullaan oli edustaa rakkautta, mutta ei hänkään osannut varmuudella sanoa, mikä olisi tyttären vastuulla. Nyt kuningas soitti kelloa ja huudahti: herra Abarka, tarvitsen teitä. Minä olin edelleen hänen palvelijansa ja kiiruhdin huoneeseen ja iskin paukauttamalla kantapääni yhteen ja kumarsin ripeästi tällä tervehdystavalla, mistä vanha kuningas piti. Herra Abarka, tuokaa ylipappi käymään täällä ja kertokaa, että me puhumme prinsessan ristiäisistä. Minä paukautin taas kantapääni kovasti yhteen ja kiiruhdin sitten toimittamaan vanhaa kuninkaan käskemää asiaa. Ja vanha kuningas naurahti huvittuneesti tästä pikkuseremoniasta, mitä me olimme noudattaneet pitkät ajat. No, pian ylipappi toi vanhan kuninkaan huoneeseen mukanaan yli 200 vuotta vanhan kirjan. Sen oli julkaissut piilossa toimiva Grasset-veljeskunta. Hän näytti kirjaa läsnäolijoille ja kertoi sen olevan hallintoalmanakka. Siihen oli merkitty kunkin aikajakson ydinasiat, kuten esimerkiksi se, mikä 3 valon päävaikutuksesta, voimasta, viisaudesta tai rakkaudesta oli kulloinkin määräävimpänä vivahteena. Sen pohjalta voitiin aina määritellä kunkin hallitsijan hallintokauden oleellisin vastuu, mutta tämä ei kuitenkaan ollut vielä ainoa näkökohta. Toinen hyvin tärkeä seikka oli kunkin majesteetin oman kokonaisolemuksen ja siitä ennen kaikkea sielun laatu.
Sen täytyi sopia yhteen almanakan pääjakson voiman, viisauden tai rakkauden kanssa. Luonne, joka jokaisella majesteetilla itsellään oli, juontui sekä heistä itsestään että ympäristöstä ja ajasta, jolloin kukin oli syntynyt. Sielu sen sijaan saa vaikutuksensa suoraan alkuperäisestä näkymättömästä valosta, ja sielussa tuo valo muuntuu henkilölle itselleen havaittavaksi. No, en puhu tästä asiasta tämän enempää tässä yhteydessä. Grasset-veljestö oli asettanut prinsessalle tehtäväksi edustaa yhtä valon 3 näkökohdasta, nimittäin voimaa. Prinsessa oli rakkauden ja viisauden edustajain lapsi, ja hänen osakseen tuli edustaa nyt voimaa. Perheessä esiintyivät kaikki 3 näkökohtaa hahmoina: isä rakkautena, äiti viisautena ja tytär voimana. Ylipappi ehdotti, että lapselle annettaisiin nimi, joka mahdollisimman sopivasti vahvistaisi hänen tulevaisuuttaan, ja tällaisia voisivat hänen mukaansa olla esimerkiksi Adira, Audrey, Brianna, Colette, Fallon tai vaikkapa Valérie. Kaikki nämä nimet tarkoittivat eri vivahtein voimaa ja korkealuokkaisuutta. Mahdollisia nimiä oli toki paljon muitakin. Kuningas Baldomero oli ymmällään. Viisas kuningatar Estella selvästi ymmärsi asiaa, mutta ei osannut valita sopivaa nimeä. Vanha kuningas hymyili ja rupesi hiljaa nauramaan. Ei, miltei virnuilemaan. Hän tiesi jotakin, mitä muut eivät tietäneet. Mistä me nyt keksimme lapselle nimen? Kysyi kuningas Baldomero. Meidän pitäisi järjestää ristiäiset, mutta nimi puuttuu. Vanha kuningas lakkasi naureksimasta. Rykäisi kurkkunsa puhtaaksi ja lausui. Hyvät lapsen vanhemmat, kuunnelkaa kotkaa. Kuningasparilta levisivät silmät ammolleen ja kohosivat kulmakarvat hämmästyksestä, ja he katsoivat vanhaa kuningasta tämän miltei ilkikurisiin silmiin, joista hehkui yllätyksen humoristinen pilkahdus. Ylipappi rupesi hänkin hymyilemään ja kohta joutui jo pidättelemään nauruaankin. Hän taisikin tietää, mille vanha kuningas naureksi. Lapsukaiseni, kutsukaa kotkaa, niin saatte selvyyden asiaanne. Tällä eriskummallisella ohjeella kuningas päätti keskustelun ja siirtyi sitten kaapille. Ja hän otti sieltä nuottipaperin esille. Hän näytti nuotteja kuningasparille ja lauloi siihen kirjoitetun lyhyen melodian. Se oli Kotkan kutsulaulu. Sitten hän neuvoi kuningasparia menemään kuninkaan työhuoneeseen, avaamaan ikkunan ja laulamaan tuon kutsulaulun. Muuta ei tarvittaisi. Ja sitten he pääsisivät järjestämään lapsen ristiäiset. Kotkan kutsu. Hänen majesteettinsa avasi työhuoneen ikkunan. Kuningatar seisoi aivan hänen takanaan. Nuottipaperi oli kuninkaan kädessä ja hän vielä tapaili säveliä oikeille kohdilleen ennen kuin laulaisi sen. Kuningatar Estella kysyi, pitäisikö heidän laulaa se yhdessä. Baldomero oli sitä mieltä, että hän yrittäisi ensin itse. No, hän lauloi kutsulaulu, mutta mitään ei tapahtunut. Sitten kuningatar Estella lauloi kutsulaulun, mutta vieläkään ei tapahtunut mitään. Kolmanneksi he yrittivät laulua yhdessä, mutta ei sekään aiheuttanut mitään tulosta. Sitten he keksivät iskeä oikean ääniraudalla, löytäen täten täsmällisesti oikean sävelkorkeuden ja lauloivat vielä kerran kutsulaulun. Sitten alkoi tapahtua. Yhdestä palatsin torneista aukesi katon rajasta pieni luukku ja sieltä ponnahti esille suuri kokoinen kotka. Se hyppäsi tornin luukusta levittäen suuret siipensä levälleen ja
kotka liisi upean näköisesti alaviistoon ja kiersi palatsin pihan ympäri. Sieltä se rupesi voimakkain siiven iskuin kohoamaan ylöspäin ja lennettyään muutaman kierroksen linnan pihan ympäri se vihdoin laskeutui kuninkaan työhuoneen avatun ikkunan leveälle ikkunalaudalle. Kuningaspariskunta seurasi hämmästyneenä kotkan taidokasta ja upeaa liitelyä ja sen jälkeistä nousua voimallisin siimeniskuin, mutta kun tuo suuri uljaan näköinen lintu todella laskeutui heidän eteensä ikkunalaudalle, he eivät tienneet mitä sanoa. Asia oli aivan uusi ja käsittämätön heille. No, ettekö te osaa sanoa edes päivää? Näillä sanoilla kotka avasi keskustelun. Kuningaspari tuijotti täysin hämmästyneenä tuota eläintä. Kuningas Baldomero ähkäisi hämmästyksissään tervehdykset moi, noin niin kuin leveästi ääntämystä venyttäen ajatellen, että se olisi kotkalle ymmärrettävä tervehdys. Ja se oli virhe, sillä kotka nyrpisti ilmettään paheksuvasti ja moitti. Teidän kokematon ja nuori korkeutenne eivät sivistyneet ihmiset sano moi. Yrittäkää edes tervehtiä oikein. No, hyvä on, päivää lintu, sanoi kuningas Baldomero, ja kuningatar jo vähän naurahtaen sanoi, että hyvää päivää minunkin puolestani, lintu. Minä en ole mikä hyvänsä lintu, jokin tipu tai sellainen, vaan minä olen kotka. Ymmärrättekö, kotka? Tämän sanottuaan kotka korjasi ryhtiään, siirteli muutaman kerran jalkoja ja käänteli päätään puolelle ja toiselle paheksuvasti. Nyt kuningaspari katsoi kotkaa sitten toisiaan. He rupesivat nauramaan. Heille selvisi saman tien, mikä oli vanhaa kuningasta huvittanut. Voi hyvä tavaton, meillä on puhuva kotka. Mitä seuraavaksi? Kuningas huudahti. No niin, hyvät kuulijat, nyt alkoikin tapahtua yhtä ja toista. Ensi viikolla tarina jatkuu ja saatte tietää, mikä hämmästyttävä tehtävä tuolla itsetietoisella kotkalla oli ruhtinasparin toimissa. Ja mitä se tarkoitti, kun Rakuda Möller, entinen rosvo, tunnisti kadulla yhden entisistä Gastonin roistoista. Kiitos jälleen ajastanne ja mielenkiinnostanne. Tarina jatkuu. Tilatkaa tämä kanava, jotta uudet jaksot eivät jäisi teiltä näkemättä, ja halutessanne voitte myös osoittaa suosiotanne painamalla kuvaa, jossa on tuo ylöspäin oleva peukalo. Ikuisen ilon asialla, Kallum Abarka palveluksessanne.